Liian helposti me alistumme päiviin arkisiin ja harmaisiin. Ilman taistelua Eli siis tänään on mun konfirmaatiopäivä, eli mulla on siis ollut viikon rippileiri. Nyt on niinku konfirmaatio. Ja joo, mulla on nyt tää mun puku päällä. Tää on mun mielestä ihan hyvän näköinen. Sitten meillä on yhteiset juhlat, meillä on 3 serkusta. Meillä on sitten sen jumalanpalveluksen jälkeen Särkilahden seurantalon juhlat, yhteiset juhlat. Muuten kaikki menee hyvin, paitsi ulkona sataa. Tänne on se väri. Siellä on kirkko. Hei hei, pitäisikö meidän hakea ne alpat sieltä? Silti oikeus on meillä kaikilla. Nyt mulla on tää tämmönen alpa päällä, mä en tiedä. Mulla ei mitään hajua, mitä tää pitäisi laittaa päälle. Nähdä sateenkaaren värisiä unia. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan. Tahdotteko Jumalan armon avulla osoittaa tämän uskon elämässä? Jumala vahvistakoon teitä lupauksissanne ja kiinnittäköön teille Kristukseen. Lauri Niikka. Herran Jeesuksen Kristuksen armo, Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus olkoon sinun kanssasi. Aamet salaisimmat raunioittaa, työtä meidän maan varjojen. Vaikka musta valkoinen myös maailma, päitevee synti oikeus on meillä kaikilla. Nähdä sateenkaaren värisiä unia. Tässä vaiheessa lähtekää rauhassa ja palvelkaa Herran iloiten ja... Ei mulla kummittu, niin Lauri Toivonen ahtui talvisodan. Onneksi en mä siitä onnittele, vaan että tosiaan minä olen tässä kirkossa ollut, Lauri on ollut minun kumppani. Onneksi riittävästi. Onneksi Norjamiehet tarvii kuka tänne. Pidän nyt tätä. Siinä on 2. Mut mä ottan ne pois tästä. Mutta niitä on hirveän vaikea ottaa pois. Onneksi. Onko Eera torrossa? Onko tornit koko myörä? Hyvin meni. Onko? En mä tiedä. Ei jäi tornit. Älä rusata päätä irti. No Lauri. Onneksi on. Niin, kun silloin se meidän kamera. No miltäs nyt tuntuu? Hyvältä. No niin. Pääset kuvaa hymyille sinäkin. Se on meidän pappi. Noniin, nyt on konfirmoitu ja rippijuhlille ollaan menossa Särkilahden seuratalolla. Liian usein meidät pelko voittaa. Siellä on Särkilahden seurantalo, siellä on meidän parkki. Tuossa tässä on kuivertipää. Sitoo kädet meitä ilkkuen. Olemme Särkilahden seurantalolla. Tervetuloa. Haaveet salaisimmat raunioittaa. Työntä meidät maahan varjojen. Niin, ystävät hyvät, tervetuloa tänne serkkujen yhteiseen ripillepääsyjuhlaan. Rippikoulu voisi katsoa, että viimeistään silloin se lapsuusaika alkaa jäämään taaksepäin ja tosiaan olette astunut tähän teini-ikään ja nuoruuteen. Kaikkia hyvää sille tielle ja tervetuloa aikuisten maailmaan nyt vielä muutaman vuoden sisään. Nouskaan kaikki ylös ja serkuksille malja. Käyttäisin tätä elokuvista tuttua sanaa, että olkoon voima kanssamme. Onnea! Eli nyt tänne tuli siis pappi ja isoset, ne on kai tätä lauluesitystä. Teille odotus, siis täällä on Juho, Lauri ja Siiri, jos tässä nyt oli Serkukset kyllä. Serkukset kaikki, joo.
No voin ainakin kaikille teidän vanhemmille sanoa, että kaikki sekä Juho että Lauri että Siiri niin käyttäytyvät oikein mallikkaasti. En huomannut mitään Eli nyt on pappi piti puheen. Tuossa meillä oli siis pappi ja isoset tuli tänne. Me hain just ruokaa, herkulliset ruuat. Nähdä sateenkaaren värisiä unia. On sängyn päälle levitetty pilkkutäkki suuri. Tuo monenlaiset kauniit värit yhteen sopii juuri. Hei, halleluja, puhdas antaa yksin. Pyhä yhteinen, yhteinen. Siis pilkullisen rikon, pilkun proteen puna-harmaa. Ja haiskuneen varkon takaan, sinä näet varmaan. Hei, halleluja, Ammattikuvaa. On taas Jussi tietysti tällaisia. Okei, otetaan kuvaa. Jätkä. Miten se tarkoittaa? Kyllä paljon käytä. Kuvaaks tää jotain? Sä pilasit meidän hienon. Tiedätkö sinne tyttöjen keskellä vielä halittavaksi? Joo! Hei, oota. Saiko lentolukko? Joo, ei, tää on hienoja. Joo, ihan hyviä. Voi laittaa. Miten on mennyt juhlat? Tosi mukavaa. Saatiin mennyt paljon. Joo, viintä ja sitten ruokaa meni kans hyvin. Astetta enemmän. Hauskaa on ollut, että kiitos juhlista nytte. Joo. Me ollaan enkeleitä. Meillä on valkoiset mekot ja kiharot ja kaikki. Kahvitarjoilu, kahvia ja kakkua. Liian suurta surua selkää viittaa. Nyt on rippijuhlat lopuillaan. Hyvin on mennyt nämä rippijuhlat täällä ja nyt me ollaan kohta lähes kotiin. Det var fin fest. Fint fest. Ja, det var fin fest. Platsen var riktigt bra. Det var inte för stort. Nähdä sateenkaaren värisiä unia. Oli hienot juhlat oli. Joo, moi. Niin kuin pappi sanoi, ei nyt ollut mitään isompia kommelluksia. Joo, hei. No niin, nyt sellainen tosinen ilme, totinen. Mä todella toivon, että nämä tulee poistettuihin kohtauksiin. Siinä lopussa on blue.